ja viimein tänään. Jos ajattelee sikäli tätä koko projektia ja systeemiä, mitä menee tällä hetkellä, niin uusi albumi, videoita pukkaa, sä oot kiertänyt pitkin Pariisia tuolla, kauhean häspä. No se on, tässä on teollisuus vihdoinkin herännyt rahoittaa myös meidän toimijamme, eli ollaan tässä polttopisteessä ja kirjaimellisesti hikoillaan tällä hetkellä. Ei voi muuta sanoa. Muuten, jos sinulla siellä on tällä hetkellä kysymyksiä Sixteen Ainais-yhtyeelle, niin kohta tulee puhelinnumero siihen alakertaan ja sinne kun soitat, niin Parska blokkaa tuolta puhelut. Pääset kysymään mitä ikinä tahdotkaan näiltä jampoilta. No, mutta palataan niin puheluihin myöhemmin. Puhutaan vähän siitä, että millä tavalla, kun ajateltiin, että viime vuosi oli aika muista hulinaa semmoista niin kuin tietynlaista suurten asioiden enteilyä. Ja nyt sitten Mannerlaattojen liikkumista ja nyt sitten tavallaan on räjähtänyt tämä homma. Onko vihdoin ja viimein työ tuottanut tulosta vai osattiinko tätä odottaa? Aina tätä on odotettu. Tätä osattu aika odottaa. Kauan. Joo, mutta kyllä työtä tekevät palkitaan. Ikinä ei ole ollut sellaista hetkeä, että olisi hauskaa. Et periaatteessa ehkä aikaisemmin meidän bändi on tunnettu enemmän hauskanpidosta ja nyt sitten ihmistä tietää pari biisiä, niin edistystä. Onko tästä nyt tullut vanhoja ja vakavia sitten sen myötä? Enää ei biletetä yhtään. Ei niin. Se jääkö salaisuudeksi. Tää on lastenohjelma, eikö se ole? Valiko? En mä tiedä. Älä nyt sentään rupee marginalisoimaan meitä. No jätetään tää asia siksi. Joo, katsotaan ilolla. Katsotaan ilolla. Tuossa puhuttiin äsken sit Tavastia jutusta. Niin se, että hyvältä näyttää, sukas puhuttiin äsken. Myöskin Tampere näyttää hyvältä ja muuten. Nyt sitten tiedätte, kaikki paikat on näyttänyt tosi hyvältä tähän asti. Että on tupatet täynnä ja niin kuin ovi ei ole saatu kiinni, että saadaan jengi mahtuu Inessiiviin. Että tää on tää kuvio. Se kuulostaa hyvälle ja nyt sitten täältä kun luultaan, niin 16. päivä joulukuuta on sitten ikään kuin viimeinen päivä, mitä ainakin meikäläisille on informoitu. Mietaalle päätätte juhlallisesti niin. tämän 16 luku aukeaa silleen, niin kuin siellä lukee silleen, joku vapaa päivä ilmeisesti. Niin, tai siis sen päivän jälkeen vapaa päivä. Siellä näkyy vielä faneja siellä luukussa, sitten seuraavassa luukussa ei näy. Siellä näkyy joulupukki jo siinä vaiheessa. Joku voisi lähettää mulle joulukalenteri. Niin. Aivan. No, mutta bändille kokonaan. Niin se olisi hyvä projekti. Lähettäkää Sixteen Ainaisille oma joulukalenteri. Se on meidän keikkadösassa ja sitten 17 luukku. Sinne sitten joku visio, että nyt keikat ohi pojat. Suu suppuu hetkeksi. Se on hyvä suunnitelma, mutta hyvä suunnitelma on myöskin ottaa ensimmäinen puhelu tähän väliin. Otetaan ekaa puhelua sieltä. Tervehdys, kuka soittaa, mistä päin? Haloja, täällä Jyrki, kuka siellä? Mari. Tervehdys, mistä päin soittelet? Kannuksesta. Anna palaa, kysy pojilta jotain. No, esimerkiksi nyt tässä näitä, mitä on tämmöistä paras, niin tämä biisi. Okei, lyhyesti ytimä. Meidän paras. Niin. Meidän paras biisi. Niin teidän paras biisi teidän bändi. Mun mielestä se on koko albumi Blessed biisi. Siinä on se on semmoinen jööti. Paras albumi tehtiin. On se vähän paha oli kysymys. Anteeksi, mutta mä en osaa vastata. Suosikkialbumini on tää viimeinen. Mitäs Jyrki? Minkä väriset silmät teillä? Mitä? Minkä väriset silmät teillä? Mulla on Ota joku näistä 69 zoomiin, niin mä en tiedä. Jyrki just itse asiassa hiffasi, että mulla on 2 eri väristä silmää. Joo, mä näin viime ruudilla. Mulla on tollaset. Se on tonne David Bowie-systeemi. Niin, tästä mä olin saanut turpaa tai jotain. Joo. Okei, kiitoksia soitosta. Otetaan seuraavaa puhelua heti saman tien. Kuka soittaa ja mistä soittaa? Katja. Terve Katja. Moi Katja. No, noista teidän rock-videosta, että anteeksi tää on vähän kritiikkiä, mutta miksi teillä on semmoinen rock-video niin kuin se olisi ohjannut 16-vuotias poika? Mitä? Miksi teillä on sellainen rock-video, joka on ihan kuin se olisi ohjannut joku 16-vuotias poika omissa fantasioissaan? Miksi niin lapsellinen video? Kuulostaa tosi hyvältä. Me tehdään niinku meidän videoita ja musiikki, tai siis me tehdään niitä kaikille ihmisille, mutta lähinnä niinku nuorisomusiikkiorkesterihan me ollaan mielestäni. Mikä te olette? Mä oon 18, muuttu 19. Okei, teillä on sitten aikaa muuttaa tyyliä. Joo. No mutta otetaan tostakin jotain, onkeemme. Joo. Olisiko sulla ollut muuta rakentavaa kritiikkiä vielä? No ihmetyttää vaan aina tää rock-klisee, että kuinka se jatkuvasti tulee esille ja kuinka se jopa kelpaa ja kuinka se myy. Sen lisäksi, että Klise on hyvä bändi, mutta mä rakastan rock-kliseitä yleensä. Mun mielestä ne on niinku rock niinku kulttuurissa se homman suola. Sillä että jos ei niistä pidä, niin sit voi harrastaa ihan muita niinku, tai seurata vaikka
vaikka niin kuin joskus sanoi jotain israelilaista panhuilumusiikkia tai jotain. No Israelistahan on muitakin parempia bändejä, vaikka joku Rita. Ai ja vitsi, kun mä en ole sitä skeneen seurannut, täytyy tsekkaa. No mutta nyt jätetään israelilainen kansanmusiikki. Kiitoksia paljon soitosta. Onko meillä Parska vielä lisää puheluita? Ei puheluita tähän väliin. Onko täällä paikan päällä jollain jotain kysyttävää? Onko jollain hyviä kysymyksiä Ihmiset bändille? tulee lasista läpi. Sieltä tulee. Tukka tänne päin, niin saadaan sulle mikkiä. No niin, terve. Kukas sinä olet? Mä oon Säde. Hei Säde. No. Heissan. Niin mistä toi teidän nimi tulee, kun ollaan monen friendin kanssa mietitty kovasti ja ei kukaan vaikuta tietävän sitä? No tohon on niinku, kysytään aina silloin tällöin semmosissa sumissa ja mä oon vastannut siihen tämmöstä juttua, että siis siinä on rykelmäsymboleja, muinaisia ja nykyisiä ja tulevia ja periaatteessa se on vähän niin kuin noi levyt, että jokainen snaijaa sen jutun ihan omalla tavallaan. Et siinä on se löytämisen ilo, niin kuin noissa levyssäkin mielestäni on ja toivottavasti on. Oisit sä nimennyt kenties tämän näköisen bändin jollain toisella tavalla? Koska se on joku hyvä idea. Mun mielestä Söde on kirosana, mutta en oikeastaan. Musta siinä on sopiva määrä semmoista pientä salaperäisyyttä ja ehkä jotain synkeätäkin. Ehkä jotain pientä punavaloja. Joo, mustakin. Tai silleen liian simppelit nimit on vähän tylsiä, niin kuin, vaikka mun suosikkibändi Kiss, niin on vähän tylsä nimi sillä loppujen lopuksi, mutta silleen, että voi vähän niinku kelailla. Se on kyllä totta. Joo. Okei, kiitoksia Säde. Onks muilla vielä kysymyksiä? Jotain napakkaa, mitä olette aina halunneet tietää? Aha, puhelua pukkaa seuraavaksi. Otetaanpa siis langalle. Kuka otetaan langalle? Kuka soittaa? Seppo täällä, moi. Moi, mistä päin sä soittelet? Jyväskylästä. No, Jyväskylästä. Olit sä Lutakossa? Olin. Mä oon Tinen kaveri. Terveitä vaan teillekin. Joo, kiitti. Kiitos siitä keikasta, oli tosi mukavaa ja muutenkin teidän seurasta oli hauskaa. Olisiko sulle... Mitä te ootte tehnyt? Mitä te ootte tehnyt? Ei mitään. Antoni Immareita ja muuta, ei mitään muuta. Okei. Ei vaan. Milloin te olette tulossa uudestaan tänne lähemmäksi kuin Tampere, Jyväskylä, onko tietoa? Musta tuntuu, että tuossa tokan biisin aikana niin meidän keikkakalenteri menee tuossa ruudun alareunassa, että blokkaa siitä joku lähijuttu. Okei. Sitten hei, meillä on niinku työn alla, meille järkätään enemmän noita ikärajattomia nuorisotalo-meininki skenekeikkoja, jotka tapahtuu tuossa just vuodenvaihteen tienoilla, tulee lisää niitä. Joo. Et sit varmaan taas ihan uusi peli ja uudet nopat. Okei, mutta hei, kun sä olit siellä keikalla, niin kerro paras juttu, semmonen paljastus näistä pojista nyt Jyväskylän keikalla. Piinapenkki. Niin. Joku tosi hyvä. No, ja lyhyesti. Ja lyhyesti. No, se oli tosi mukava keikka, että sai pitää pintaansa, että sai siinä hyvän paikan ja... No, mitä mä nyt sanoisin? Okei, no mutta tää kuulostaa hyvältä systeemiltä. Joo, Kiitoksia paljon soitosta. Noin. No niin, ilmeisesti Fanikkatrasta löytyy sieltä sun täältä sun tuolta. Ja näköjään myöskin tänään täältä. Lasit hajoaa Lasit hajoaa tulee sisään. No, se on hyvä meininki. Nyt päästetään teidät kuitenkin vähäksi aikaa henkeseen. Kuullaan vielä myöhemmin lisää musisointia. Kiitoksia tästä ja me mennään. Joo, kiitos Jyrki. Nähdään. Ciao.